Että heila! Alas. Jännä tonne. Joo, vaihdetaanpas täällä hanskat, niin mä katon sitten tästä pyörästä semmosen pienen esittelyn, jos tässä on vähän hyvä paikka. No niin. Vaihdetaan vähän paksumpaa hanskaa, kun meinaa olla aika kylmä. Mulla on täällä nyt 3 housut alla ja mulla on pitkät kalsarit, huppari, Jussi-paita ja sitten on tämmönen Enska-ajotakki päällä. Siltikin meinaa tulla vähän kylmä. Tosiaan tämä nyt on 25 vuosimallin Rieju Aventure 500. 2-sylinterinen. Näitähän nyt ei kauheasti oo näkynyt missään, että Kiinan ihmeeksi ne tätä haukkuu, mutta mua ainakin eniten houkutti tässä, että kun tässä on tää Hondan 500 kone, että se nyt pitäisi ainakin olla luja, ettei siitä pitäisi olla Kiinaa hommat. Ja aika kehuttukin toi 500 2-sylinterinen. Ja sitten noi renkaat, kun se on 18 ja 21 pinnavanteilla, niin se antaa paljon enemmän mahdollisuuksia noihin rengaskokoihin. Saapi vaikka enskapiikit ja mitä vaan tohon vaihdettua. Ja sitten totta kai toi hintahan tässä nyt teki, että kun on alle 10 tonnin pyörä, niin suurin syy. Ja sitten tosiaan tää tuplatankki, eli tässä on 20 litraa ja 20 litraa tää takatankki. Niitä voi vaihtaa tuosta napista, että kummalla tankilla ajaa. Ja tuosta käännetään niinku pumppu. Tässä on varmaan 2 eri pumppua. Tuosta säädetään toiseen suuntaan ja tuolta laitetaan toinen pumppu päälle. Niin pääsee 1000 kilometriä. Ja sitten jos joskus käy vähän pitempään reissua, niin ei tarvitse bensaa ainakaan kantaa mukana. Tämä on 250 kilsaa tällä ajanut. Ja mä oottelen tästä 500 kilsan huoltoa, niin vois sitten lähteä johonkin pitempään reissuun, mutta ainakin tähän mennessä on ollut jotenkin ihan siistin tuntonen. Tosiaan itse tottunut ajamaan rossipyörällä, niin onhan se nyt saatana painavan tuntonen. Johonkin Kotarin EX:hen verrattuna tai mihinkä vaan, että mitäs muuta tästä osaisi sanoa? Eipä oikein oo. Pitää varmaan tehdä jotakin muita videoita sitten, että missä kertoo enempi hyviä ja huonoja puolia. Tosiaan itellä kun ei oo Adventure-pyörästä sen kummempaa kokemusta, niin vähän huono lähteä kehumaan tai haukkumaan, mutta näppärän tuntoinen se kuitenkin on, että sen verran mä oon käynyt tuolla vähän huonommilla maastopolulla ajamassa, niin ei se meinaa oikein näillä tämmöisillä renkailla mennä mihinkään. Ja sitten chiki tulee, kun joutuu vähän työntämään. Mutta joo, lähdetäänpä käymään tankilla ja ootellaan tosiaan pitää saada kilometriä alle, että pääsee sinne huoltoon, niin sitten voi lähteä pidempään reissuun, mutta ei kai tästä muuta esittää. Mitä tästä voi esitellä? Hyvä tai huono? En tiedä. Hyvä tähän mennessä ainakin. Joo. Täytyy sanoa, että tuossa näyttö on ainakin ihan hieno tuossa. Kuten näkyy opiskelijavalo palaa, niin lähdetään käymään tankilla. Sais lipan kiinni. Tämä on vaan tämmöstä opiskelua tämä ajaminen tällä pyörällä ja muutenkin. Mä tein tämmöstä puhelintelineen, tässä on mun vanha puhelin. Tosiaan tuolla näkyy noin 2 tankkia, mulla on 1 nyt käytössä, mä näkyy kameralta. Sitten katsoako noi ihmiset, että hieno pyörä, vai katsokaa mikähän idiootti tuo luulee taas olevansa joku kamera leuassa kiinni.
Vähän kyllä hävettää. Aivan saa. Piti tämmöset tummut vielä vaihtaa, kun ei ne sormikkaat taas kylmät. Niin mulla on täällä rossihanskat alla, semmoset neopreenit. Tämmöset tumput. Nyt ainakin tuntuu, että on lämmin, mutta on kyllä vähän outo ajasta, tosi liukkaat. Täällä on muuten jätkäpäin tuossa Päijänteen ympärissä, niin Lahdesta Jämsään. Oltiin joskus ajamassa pari ajoa kaverin kanssa ja tultiin toiseksi, niin siirtymillä oli nämä hanskat käytössä. Mikähän vuosi se oli? 2000 se oli. Meni vei. Hyvä kompo. Nyt ei oo enää kylyä. Aina pitää kääntyä, kun näkyy joku mielenkiintoinen paikka. Ei ketään. Tässä sen huomaa, kun on iso pyörä. On tottunut enskapyörällä pyöräyttää vaan, mutta nyt pitää olla kyllä vähän varovainen ton kääntymisen kanssa. Tää vähän semmonen niinku sian selässä istuis, mutta tämmösiä kai nää adventure-pyörät on. Isosaaren leirintäkeskus. Käydään täällä aiheuttamassa pahennusta ja katsotaan mitä täällä näin. Saatana, tämähän on ihan mopo. Taas huomasin, että tosiaan vilkku oli taas jäänyt päähän. Sinne ei saa mennä. Leirikuja. Kunhan täällä tulisi joku ykää vastaan. Löis mua kirve. Alueen liikkuminen. Tää välttää. Varsaa. Aivan varmaan joku tulee täällä vastaan. Ei täällä saa ajaa moottoripyörällä. Sen mä oon huomannut nyt, kun tässä mä oon ajanut 272 kilsaa tällä, niin aluksi tää tuntuu, että on kova tää alusta. Mutta nyt tässä just huomasin, että tää on juman kautta pehmenee vähän niinku koko ajan. Että ajautuuko tää vähän niinku sisälle? Kuoleutuuko kiinalaisessa? Iskarki on näin nopea, mutta siis nyt on tosi pehmeän tuntunen tää kyyti. Tää oli ihan ekoilla ajokerralla tosi kovan tuntunen. Mä menisin alkaa säätää iskareita, mutta mä nyt ajattelin, että se varmaan on vähän jämäkkä heti alkuun, että annetaan tolleen. Nyt kyllä tuntuu tosi hyvältä. Ei mitkään nää pikkukivet tunnu tässä renkaissa niin sanotusti. Tähän täällä on. Jaha. Nythän me käännytään tästä pois. Tämä on nähty. Kyllähän siinä hienot äänet on. Ja kyllä tuo teho tuossa varmaan niinku riittää niinku näin. Mutta tosiaan kun on niin vähän kilsoja tällä vasta alla, että ei osaa sanoa, että kaipaako sitä tehoa vielä lisää. Mut niinku on tottunut tohon rossipyörään, niinku siinä kun vääntää kahvaa, se on koko ajan keula pystyssä, niin tämähän lyö vaan sutia. Ja musta kun tuntuu, että kun tässä on pitää laittaa toi offroad muistaakseni mode. Pitääkö olla vapaalla? Mode offroad set. Niin onkohan tässä joku, että se ei lyö sutia tai en mä tiedä. Vai onkohan tuo vaan, että ABS on pois vähän. Nyt ainakin menee jumi. Tai lukkoon jarru. Kokeillaan, onko yhtään erilaisempi nyt näin. Koetaan offroadia. Laitas tosta vähän. Ai ei se näin pienellä kierroksella tietenkään tapahdu mitään. Se niinkö pyrkii. On pyrkyä. On pyrkyä. No joo, lähdetäänpä tuonne isommalle tielle kattelemaan.
tämmöstä motorrossia. Lapase kädessä. Ei heleke. Täällä on nyt jäätä, jumalauta. Onko tää mukaan? Ei tää voi olla jää. No ei kai se pahasti ole. Kyllä on hankala tämmöisellä liukkailla lapasilla ja eikä kakkosta ei tarvitse tarjota ollenkaan. Hurjaa! Oi hurjaa! Voi ettäkö pelottaa. Vähän kyllä arvailuttaa nämä jääkohat tässä. Mutta kyllä tää niinku täälläkin aika näppärästi menee. Tai silleen niinku, että tää kääntyy yllättävän hyvin. Niinku vikkelästi. Ja tuo teho on kyllä aika tommonen lineaarinen, et se ei mitenkään niinku yllätä. Se varmaan olisi eri asia, jos tässä olisi nappulan renkaat, siinä olisi pitoa sitten. Mutta jousitus kyllä toimii yllättävän hyvin. Voisi olla joku kunnon pöytä täällä, ne oltais leiskautettu yli. Tai sitten ei. Mut joo. Sitten pitää varmaan hommata uusi puhelin. Akku vaan vähenee, sillä oli 100% kun mä lähdin kotoa, niin 83, 84. Että se ei varmaan tykkää kylmästä toi puhelin. Tääpä perää Seinäjoella käy. Mahtuukohan tää tosta välistä? No mahtuu. Kuin vain. Järvitie, järvitie. Lähtiinkin sitten väärään suuntaan. Käännytäänpäs tästä vielä.
Niin. Kävin tekemässä tämmösen piston tänne vähän metsikköön, niin tää ei oo kyllä ihan niin näppärä mitä on tommonen 3,5 EXCF-kotaari, että katsotaan nyt miten me saadaan tää käännettyä. Tää helpolta. Oh. Mene nyt saatana. Oho. Eipä kyytille. Tuossa kun tuli, niin ensimmäinen pohjakosketus oli tuossa kivessä. Otas nyt etäs. Helppoako heinänteko? Ihan niinkö jos ikinä ajanut moottoripyörää. Eikö tämä tästä nyt sitten? Ei viittisi aikaalla reissulla hajottaa koko vehettä. Ai. Kaikkeen pitää tottua ensinnä. Täällä on jäätäkin täällä alla, lunta ja... Mutta jos meinaa enempikin maastossa ajaa, niin nuo pitää repiä helvettiin tuolta.